Niin. Tervetuloa. Kiva, että tupa tuli täyteen. Tämä on Charlotan kammari. Ja moni nyt sen tietääkin, miksi tämä on Charlotan kammari. Siksi, että kun tätä vähän uudistettiin tätä meidän lukusalia, eli saatiin tästä tämmöinen vähän yhtenäinen tila, kun aikaisemmin tämän halkasi semmoinen pitkä hyllyrivi, että tätä ei voinut käyttää hyväkseen tällaiseksi. Pidettiin tämmöinen nimikilpailu. Ja mistä se Charlotta tulee? No se tulee tietenkin Charlotta Europeuksesta, joka sopii tähän hyvin Eino-Leinon päiväänkin, koska Charlotta oli tämmöinen DD Europeuksen sisäpuoli ja kansanrunojen kerääjä. Ja Tanelihan tietenkin täällä istuu valvomassa täällä ja toivottaa myös teidät tervetulleeksi. Hän on siis Taneli Europeus. Ja täällä on pidetty aina nyt tässä talven aikaa tämmöisiä Charlotan kulttuurikeskiviikkoja, jolloin on esitelty sitten paikkakunnan kaikkia taitajia ja taiteilijoita. Ja tänään meillä on taas yksi pitkäaikainen taiteentekijä, lausuntataiteilija Leena Hurskanen. Ja koska on Eino-Leinon ja runon ja suven päivä, niin keskitymme Eino-Leinoon. Tervetuloa, Leena. Onpa ihana nähdä näin suuri joukko koolla ihmisiä, jotka ovat kiinnostuneet runoista ja ovat kiinnostuneet Eino-Leinosta. Ja Eino-Leinon vaiheitakin käymme hiukan läpi tässä. Armas Einar Leopold Lönnboom. Sittemmin Eino-Leino syntyi Paltamon pitäjän Paltaniemen kylässä heinäkuun 6. päivänä 1878 Antti ja Anna Lönnboomin nuorimpana 10. eloon jääneenä lapsena. Hän vietti lapsuutensa Paltamossa, aloitti koulunsa Kajaanissa 8-vuotiaana ja 17-vuotiaana hän kirjoittautui ylioppilaaksi Hämeenlinnan Lyseosta ja 18-vuotiaana ilmestyi häneltä ensimmäinen runokokoelma Maaliskuun lauluja. Ja tästä Maaliskuun lauluja kokoelmasta on ensimmäinen runo. Ja tämä runo on nimeltään Aatekuteet, toiveniidet. Mutta Leino on kirjoittanut tämän jo 15-vuotiaana. Mutta koska tämä Maaliskuun lauluja oli ensimmäinen ilmestynyt kokoelma, runo julkaistiin siinä. Päivä istuttu ol haapaen alla, vehreällä sammalmättähällä. Laulut liedot kertoi lemmentulta, naurut raikkaat, rinnan puhtautta. Päämme päällä haavan lehdet helkki, aallot leikki jalkojemme alla. Joutui ilta, painui päivän kulta. Tuuli tyyntyi, talttui rannan aalto. Haapain lietohelke hienontui ja melkein kuiskeeksi suli, tuskin kuultavaksi. Äänetönnä, sanatonna siinä istuttiin vain, käsi kättä vasten, tunteet yhtyi, aate toistaan etsi. Äänetönnä, kumma kudos, tunnehuntu hieno tuntui yhdistävän meitä silloin. Kuteet toivehista kultaisista, niidet siinä auer-aatteista. Yö se nitoi niidet, kutoi kankaan. Metsärastas polkusia polki. Sukkulata heitti illan henki. Pirtaa veti rannan lainekeiju.
seuraavana on kokoelmasta Yökehraaja. Eino Leinon runo Tälläpä pojal on. Tälläpä pojal on kulta jo tietty ja kulta kuin apilan kukka. Silmät jolon kuin mansikan marja ja suu kuin sametin nukka. Tälläpä pojal on antura kengät ja kellomi käy ja kukkuu. Varohan tyttöni, kyllä mä tulen kun jahka sun äitisi nukkuu. Tälläpä pojal on välkkyvä varsa ja karhuntalja on reessä. Valrohan varsani kohta sä välkyt pappilan kuistin eessä. Tälläpä pojal on mökki jo valmis ja katsottu sarkaa 2. Sinne mä tyttöni noudan lautsojen laulajaksi. Ja sitten me hyppäämmekin jo 101 laulua kokoelmaan, jossa on tämä meille hyvin rakas runo Hymyilevä Apollo, josta on tässä säkeitä otteita. Meri pauhaa, ukkonen jylisee. Apollo saapuu ja hymyy. Ja katso, ukkonen vaikenee, tuulaantuu, lainehet lymyy. Hän hymyllä maailman hallitsee ja laululla valtansa vallitsee ja laulunsa korkea, lempeä on. Lemmen voima on voittamaton. Kun aavehet mieltäsi ahdistaa, niin lemmi. Ja aavehet haihtuu. Jos murheet sun mielesi mustiksaa, niin lemmi. Ja iloks ne vaihtuu. Ja jos sua häpäisee vihamies, niin lennellä katko sen kaunan ies ja katso, hän katsensa kääntävi pois, kuin itse hän hävennyt ois. Kuka taitavi lempeä vastustaa? Ketä voita ei lemmenkieli? Sitä kuulee taivas ja kuulee maa ja ilma ja ihmismieli. Kas povet se aukovi paatuneet ja rungot se nostavi maatuneet ja kutovi lehtihin kukkasiin ja uusihin unelmiin. Ei paha ole kenkään ihminen, vaan toinen on heikompi toista. Paljon hyvää on rinnassa jokaisen, vaikkei aina esille loista. Kas hymy jo puoli on hyvettä ja itkeä ei voi ilkeä. Miss ihmiset tuntevat tuntehin, siellä lähellä on Jumalakin. Oi antaos Herrasa auringon mulle armosi kultaiset kielet. Niin soittaisin laulua sovinnon, et yhteen sais eri mielet. Ei tuomitse se, joka ymmärtää, mut laulukin syömiä selittää ja ihmiset toistansa lähemmän vie. Sen kautta käy Jumalan tie. Oi onnellinen, joka herättää näitä voimia, hyviä voisi. Oi ihmiset, toistanne ymmärtäkää niin, ette niin kovat oisi. Miksemme me kaikki yhtyä vois ja yksi jos sortuu, muut tukena ois. Oi ihmiset, toistanne suvaitkaa, niin suuri on maa. Täällä on toki tilaa kaikille. On ketoja auran kääntää, on lehtoja laudella neitojen ja saloja sulhojen kääntää. Kas lempise maailman levittää, oi ihmiset. Toistanne lempikää ja kohti taivasta tavoittakaa. Niin pieni on maa. Niin pienet on piirit maat, mutta taivas on suuri ja laaja. Ja taivas on kuultava korkeuttaan ja taivas on tähtinen taaja. Yksi vaan on taivas,
Yksi Jumala vaan on jokaisella se sielussaan, ja taivas on rauha täytetyn työn. Se estävi aavehet yön. Sun mieles, jos kääntyvi murheisaksi elon pitkillä pientaroilla, niin aitaa sarka ja aitaa kaksi ja annassa löydät noilla. Ja maailma, kuinka se muuttuukin, käy elosi päivään tai pilvihin, niin yksi on varma aina. Työn onni on oikea vain. Se talo, min portilla kyltti on, tässä talossa tehdään työtä. Se talo on pyhä ja pelvoton ja pelkää se ei yötä. Työs olkoon suurta tai pientä vaan, kun vaan se on työtä oikeaa ja kun palkan et tähden sitä tee, työ riemulla palkitsee. Se raatajan riemulla palkitsee ja tekijänä terveydellä. Se himoja huonoja hallitsee niin puhtaalla sydämellä. Oi rauhaa päätetyn päivätyön. Hyvät enkelit suojaavat työmiehen yön. Ja nuorena vankkana nousevi hän taas uuteen päivään. Oi katsokaa miten lainehet niin kauniisti rantoja kaulaa. Oi kuunnelkaa miten lintuset niin kauniisti lehdossa laulaa. Oi ootteko nähneet illan kuun tai kuulleet kuisketta metsän puun, min ylitse valkeat hattarat sinitaivaalla vaeltavat. Me olemme kaikki nyt laivalla ja kynnämme suurta merta. Me synnytettiin vaivalla ja vaivalla kuolemme kerta. Mutta se mikä siinä on välillä, se olkohon lämpöä, lempeä. Ja täällä meidän on oleminen, miten taidamme parhaiten. Tai ootteko menneet milloinkaan te, tai ootteko koskaan te painaneet pään kesäistä nurmea vastaan, kun heinäsilkat on helisseet ja raikunut laulurastaan. Sinikellot, tokko ne keiluivat, lepinkäiset, tokko ne leijuivat ja tuoksuiko kukkaset tuhannet. Sitä tuoksua unhota et. Tai ootteko menneet milloinkaan te aamulla järvenrantaan, kun aurinko noussut on aalloistaan ja paistanut valkosantaan. Vesi välkkyykö tyynenä heijastuin, udun keskeltä nousiko seijastuin sadun saaret, niemet ne terheniset. Sitä utua unhota et. Oi ootteko silloin te tunteneet maan luonnossa maailman luojan? Ja ootteko silloin te saaneet yön aaveilta armahan suojan? Ja ootteko silloin te itkeneet ja hyviä olleet ja hymyilleet? Ja ootteko silloin te lempineet, sitä lempeää unhota et? Oi ootteko silloin te lempineet sitä tyttöä tummatukkaa? Ja ootteko silloin te rakastaneet joka puuta ja joka kukkaa? Ja oliko veli joka ihminen? Ilo loistiko silmistä jokaisen ja oliko kaikilla kasvoillaan? Niin kaunis on maa. Ken yhtä ihmistä rakastaa, hän kaikkia rakastaa. Ken kerran on itse onnellinen, hän tahtois onnehen jokaisen ja antaa ja antaa ja antaa vaan oman onnensa aarteistaan. Oi kiitos luojani armollinen joka hetkestä, jonka mä elin, kun annoit sä ruumiin tervehen ja syömmen mi sykähteli. Kun annoit sä tervettä kättä kaksi silmää sieluni ikkunaksi.
ja hengen, herkän ja avoimen, joka tuutia tuulosen. Oi kiitospa vihdoin viimeinen, kun laulun lahjansa annoit, kun riemut ja murheet lapsosen näin sävelten siivillä kannoit. Sen sulta mä yksin sain, ja sulle siitä mä vastaan vain. Tilin leiviskästäni kerran teen, miten käytin mä kanteleen. Soi helise kulkijan kannel vain, halo aaltoja laulajan haaksi. Käy purjehin täysin ja pullistuvain, vanha välkkyvä jättäys taaksi. Ja vaikka mun nuorena laineet vei, niin eipä se hukkahan joutunut ei, joka upposi laulujen laineisiin ja lempensä unelmiin. Se soutari seljässä delfiinein, sen lempeä lainehet laulaa. Ja kanssavellamon impyeen se aikojen aalloilla kaulaa. Siis viritä virtesi, nuori mies. Jo pian se riityvi rinnanlies ja vanhuus jo sauvoilla hoippuen saa. Anna kantelees kajahtaa. Sitten 101 laulua sarjasta vielä, runo Rauha. Mitä on nämä tuoksut mun ympärilläni? Mikä on tämä hiljaisuus? Mitä tietäri rauha mun sydämessäin, tämä suuri ja outo ja uusi? Minä kuulen, kun kukkaset kasvavat ja metsässä puhuvat puut. Minä luulen, nyt kypsyvät unelmat ja toivot ja touvot ja muut. Kaikki on niin hiljaa mun ympärilläin, kaikki on niin hellää ja hyvää. Kukat suuret mun aukeavat sydämessäin ja tuoksuvat rauhaa syvää. Ja sitten ihan pieni ihana runo, juhannus tästä samasta sarjasta. Minä avaan sydämeni selälleen ja annan päivän paistaa. Minä tahtoisin kylpeä joka veeni ja joka marjan maistaa. Minun mielessäni on juhannus ja juhla ja mittumaari. Ja jos minä illoin itkenkin, niin siellä on sateenkaari. Ja sitten menemme tähän toiseen suureen Ajan aalloilta -sarjaan, joka on ilmestynyt Leenon ollessa 21-vuotias. Ja siinä Päivän poika runosta otteita. Ja tässä on kyllä hiukan sellaisia vihjeitä, että jos ajattelemme, ne sattuvat ehkä tähänkin päivään. Oi kuulkatte, kuinka se sykkäilee, tämä maa ja sen musta muuta. Oi kuulkaatte, ääntäni kuiskailee joka pellolta perkatulta. Se ääni on suuri ja kaunis ja pyhä. Se ääni on kansamme kalleus yhä. Se kutsui työhön ja taisteluhon ja kauan jo kutsunut on. Se on kansamme voima, niin kaikki voi, kun suru oli leipänä Suomea. Se on kansamme henki, niin kaikki loi, kun luotihin Suomen huonen. Se liikkuvi laineilla tuhanten vetten, se kaikuvi kielistä kanteletten, se lehdossa helkkää, se laaksossa soi. Sitä laps emon maidossa joi. Se kansa, mitä ne ohjattiin, se ei ole hukkahan luotu. Se kansa luotu on suurempiin, kelle kerran on maa tämä suotu.
Se luotihin kansaksi kantelon, laulun ja kansaksi kauneuden, taltan ja taulun ja kansaksi nousevan taitehen sen, jonka kuulemme kuiskehen. Vuosisata on jälleen vierähtänyt ja meriltä uusilta tuulee. Käy ajassa uusia aatteita nyt ja kellä on korvat se kuulee. Se kuulevi puissa mahlojen tuoksun, se tuntevi ilmassa ihanan tuoksun, niin kevättä kertoo ja ennustaa. Oi kuuntele, syntymämaa. Luo silmäsi laajalti ympäri maan, katso kauaksi länteen ja itään. Ja katso, maa on vaiti ja odottaa, aika seisoo ja lippua pitää. Ken tohtivi temmata vuosisadan vaatteen, ken tohtivi jostain nousevan aatteen ja korkealla kantaa ja lennättää. Nous Suomeni, pystyhyn pää. Nouse Suomeni suurena rynnistäin, nouse vaaroilta, vaarojen alta. Nouse rannoilta järvien siintävän sinä sinisten toivojen valta. Luo päältäsi pienten riitojen riehu ja kasva ja kansojen lippuna liehu ja näytä, mit täällä pienikin voi, kun on suurta se unelmoi. Näin unta kansojen keväästä ja auringostami voittaa. Näin unta uusista hyveistä ja rakkaudestami voittaa. Näe unta, että tieto on voima ja pyhä. Ja tiedonkin yllä on hyvyys yhä. Ja valo on valtami velvoittaa. Näe unia suuria maa. Eri lahjoja meille luojamme loi. Kuka enemmän sai, kuka vähän. Mut kaikki olla hyviä voi ja yhtyä lempimähän. Ja muita jos enem on yhdelle suotu. Se yksi on toisten iloksi luotu ja avuksi veljen heikompain. Ole hyvä, oi kansani ain. Se ilo, mikä kasvavi murheesta, se ei ole oikea täällä. Ja ethän kansani kallissa ole kulkenut kukkien päällä. Mut niin jos sä kannat onnesi uuden, kun kannoit sä murheen ja onnettomuuden, niin olet sä kansa, niin kaikki voi. Älä horju, Suomeni oi. Ja sitten kokoelmasta Pyhä kevät runosta hymni tulelle pari säettä. Ken maata on, se maahan maatukoon. Ken tulta on, se tulta palvelkoon. Mut kuka tahtoo lentää taivahille, näin kaikuu kannelmiekan virsi sille. Mit oomme me? Vain tuhkaa tomua. Ei aivan. Aatos nousee mullasta. On kohtalosi kenties tuhkaks tulla, mut siihen asti on palas sulla. On elon aika lyhyt kullakin, siis palakaamme lieskoin leimuvin, tulessa kohotkaamme korkealle. Maa maahan jää, mut henki taivahalle. Ja vielä kokoelmasta Pyhä kevät. Pari säettä pari säettä runosta Virta venhettä vie. Virta venhettä vie. Mihin päättyi tie? Lyö kuohut purren puuta ja talkaa. Mikä ihminen on?
Virvaliekki levoton, jo hiekka helli ja riiteleepi jalkaa. Yksi syntyy riemuun ja toinen murheeseen ja kullakin on kellonsa pohjas sydämen. Kun se seisahtaa, niin kuolon aika alkaa. Virta venhettä vie. Mihin päättyvi tie? Ei tiedä sitä ihmisistä kenkään. Meri, taivas ja maa, kaikki katoaa, kuinka säilyisi sielu ihmisenkään. Mut unessa niin armast on ajatella noin, vielä kerran kesä saapuu ja koittaa uusi koi. Ja huomenna tuulet tuntureilta henkää. Vaiko valhetta lie? Sitten Leenon elämäntapahtumiin. Leeno tapaisi ensimmäisen vaimonsa Freja Schultzin vuonna 1902 ja kevät 1903 oli hänen onnellisinta aikaansa sekä runoilijana että rakastuneena nuorena miehenä. Heleästä heinäkuusta 24-vuotias runoilija lähetti kirjallisuutemme kauneimman rakkauslaulun, Nocturnen Eijalleen, kuten hän Freijaa kutsui. Mitä Leinon mielikuvituksessa tapahtui, mikä sai aikaan muodon, jolla ei ole vertaa runoudessamme. Nocturne. Ruislinnun laulu korvissani, tähkäpäiden päällä täysi kuu. Kesäyön on onni omanani, kaskisavuun laaksot verhou. En iloitse, en sure huokaa, mutta metsän tummuus mulle tuokaa. Puuntopilven, johon tuuli hukkuu, siintovaaran tuulisen nukkuu. Tuoksut vanamon ja varjot veen, niistä sydämeni laulun teen. Miksi metsän tummuus säveleen? Koska on mustaa murhe ylpeä. Miksi juova päivän laskenehen? Koska monta nuorta unta näin. Miksi etäisien vuorten siinto? Koska sinne oli mielenkiinto. Miksi vanamoiden valiot lemut? Koska päättyneet on päivän kemmut. Mutta miksi varjot virran veen? Koska on mieli mulla siimekseen. Sulle laulan, neiti kesäheinä. Sydämeni suuri hiljaisuus. Uskontoni soipa säveleinä. Tammen lehvä seppel vehryt uus. En mä enää aja virvatulta, onpa edes kädessäni onnen kulta. Pienentyy mun ympär elon piiri, aika seisoo, nukkuu tuuliviiri. Edessäni hämäräinen tie, tuntemattomahan tupaan vie. Laulu onnesta. Kel onni on, se onnen kätkeköön. Kel aarre on, se aarteen peittäköön. Ja olkoon onnellinen ollestaan ja rikas riemustansa yksin vaan. Ei onni kärsi katseit ihmisten. Kel onni on, se käyköön korpehen ja eläköhön hiljaa, hiljaa vaan. Ja hiljaa iloitkoon onnestaan. Ja Tuuli Kannel, pari säettä.
Mun syömäni tuulikannel on. Sen kielissä laulu soi lakkaamaton. Se yössä päivässä yksinään soi ilmahan iäti värisevään. Ja tuulet taivahan soittelee, kevät saapuu ja syys, kesä pois pakenee. Sukukunnat kulkevat tuonelaan, jää kantelo jälkehen kaikumaan. Leinon avioliitto kuitenkin hajosi. Leino pakeni ulkomaille kotinsa kukistumisesta aiheutuneita murheita ja vaikeuksia. Italiasta Leino lähetti tuttavillensa Suomeen runon elegia painettavaksi päivään ja kirja luettiin syvästi liikuttuneena. He tiesivät hänen kotinsa kukistumisesta ja aavistivat hänen matkansa ulkomaille merkinneen hänelle pakoa niistä vaikeuksista. Nyt he näkivät, kuinka kaikki tuo oli koskenut häneen ja kuinka kuoleman väsynyt hän oli. Sanat, olen menettänyt vaimoni ja elämäni. Olen menettänyt yksin ylpeytenikin, joka sai minut uskomaan nerouteeni. Mutta elegia ei ole ainoastaan hetken tunnelman heijastusta. Se on tilitys koko elämästä. Sen noususta ja laskusta ja sen toiveiden äkillisestä tyhjiin raukeamisesta. Elegia. Haehtuvi nuoruus, niin kuin vierivä virta. Langat jo harmaat lyö elon kultainen pirta. Turhaan tartun mä hetkeen kieni. Riemua ei suora rattoisa seura, ei viini. Häipyvät taakse tahtoni ylpeät päivät. Henkeni hurmat, ammoin jo jälkeen jäivät. Notkosta nousin, taasko on taipua tieni. Toivoni ainoa tuskaton tuokio pieni. Tiedän mä, rauha mulle on mullassa suotu. Etsijän tielle ei lepo lempeä luotu. Pohjoinen puhuu. Myrskyhyn aurinko vaipuu. Jää punajuova, kauneuden voimaton kaipuu. Upposi mereen unteni kukkivat kunnaat. Mies olen köyhä, kalliit on laulujen lunnaat. Kaikkeni annoin, taasko on taipua tieni. Haaveiden kullat mieleni murheella maksoin. Uupunut olen sydän juurihin saakka. Liikaako lienee pantukin paatinen taakka. Tai olen niitä, joilla on tahto, ei voima. Voittoni tyhjä, työn tulos, tuntoni soima. Siis oli suotta kestetyt vaikeat vaivat, katkotut kahleet, poltetut rakkahat laivat. Nytkö mä kaaduin, kun oli kaikkeni tarpeen. Jähmetyn jääksi, kun meni haavani arpeen. Toivoton taisto, taivahan valtoja vastaan. Kaikuvi kannel, lohduta laulu ei lastaan, hallatar haastaa, soi sävel sortuvin siivin, rotkoni rauhaan kuin peto kuoleva hiivin. – 1908 Leino kuitenkin kirjoittaa kokoelmassa Halla runon Vaalin valta.
Muilla olkoon vaalinvalta, mulla ei ollut milloinkaan. Kuljin yltä taikka alta, itseäni täytin vaan. Minkä tein, mun tehdä täytyy, mit en tehnyt, voinut en. Vihdoin ilta hämärtyi, koitti hetki hiljainen. Pankaa patsas haudalleni kiveen tämä kirjoitus. Synkkä niin kuin sydämeni oli mulle sallimus. Itse iskin piistä tulta. Sytyin, hehkuin tuokion. Paloi paras laulu multa. Tässä tuhka tumma on. Leinon viimeiset vaiheet. Leinon viimeisin asuinpaikka oli toimittaja R.O. Steenin, sitten Riita Huhdan luona lähellä Nuppulinnan asemaa. Siellä Riita Huhdan hyvien ihmisten luona hän sanoili muistiinpanonsa elämäni kirjaa varten, joka on tuossa pöydällä kyllä nähtävillä ja selattavissa. Ja siellä Eino Leino kuoli tammikuun 10. päivänä 1926, 47-vuotiaana. Eino Leino ei elämänsä loppuvaiheessa vihannut eikä kadehtinut ketään. Oli mahdotonta kuulla hänen puhuvan pahaa ainoastakaan ihmisestä. Moment musical. Laula lintunen lehvältäs mulle laulusi lempein, helkaheiliistä hempein. Miksi murheinen mulle laulu on, lapsi taivahan auringon, niin kuin valkea varjoton yö on Pohjolan mailla. Helkä haaveeni haudastaen vielä virteni ankein, että kukkisi haudallaen virpi viitani sankein. Miksi murheinen mulle syys on sun laulusi lemmettyys? Kun sä kutsut mun syleilyys, kuolen laineiden lailla. Kesäkukkaset on täällä poltettavassa muodossa. Kiitos, tämä oli tosi ihana otos. Mutta kuulemmeko vielä jonkun loppu? Ei nyt ole oikein mitään. Täytyy sanoa, että tämä on kyllä ihailtavaa. Minä en olisi kyllä muistanut puoliakaan tuosta tekstistä, mitä Leena tässä pudotteli. Että kyllä se on tuttu ja sitä on varmasti. Mutta siltikin oli tosi ihana kuulla niin näistä kaikista tunnetuista ja tutuista runoista niin kuitenkin tämmöinen kooste. Kiitokset. Oli oikein hieno hetki. Kiitos kun jaksoitte kuunnella. Laulan lintunen lehvältäs. Kiitos. Me runon ystävät. Haluamme muistaa sinua näillä ruusulla. Kiitos. Ja sinäkin vielä ihana. Siellä saa olla. Kiitos. Tuli tämmönen valtava määrä, että se on ihanaa.
Kiitos, kun te jaksoitte kuunnella. Myös saatiin omat kukkaset sinun ruumiinsa. Ota vielä kuvia.